Niin, terve, se on Otso taas täällä ja tällä kertaa yksin. No, olen nyt yksin tässä. Katsotaan. Minä pahoittelen, että ei ole vieläkään tullut sitä GTA-videota. Mutta kyllä minä saan sen vielä jonakin päivänä YouTubeen, mutta siis niin. Kaverin kanssa on tulossa videoita GTAsta siis ja niin, pahoittelen. Olen nuubi. En ole vieläkään lupasin niin saanut mitä videota YouTubeen voi. Niin no. Minä tässä ajattelin vähän tämmöstä tiedotusta pitää. Oi hittoko hikka. Oi. Tuo tosiaan sitä eilisestä Siljaa. Ja missä Silja? Niin sanonpahan vaan, että äläkää testa. Se on niin, mä olin illalla niin mahakipienä ja silleen, että en suosittele. Ja tässä nyt kävelen. Eipä tässä. Näin